tässä nyt on niin tää on tää meidän valtakunta. Tässä on meillä, täällä on tää olohuone ja sitten tässä on niin kuin makuuhuone meillä. Tässä meillä on keittiö. Täällä on vessat. Ja sitten täällä on tää meidän Kullannupun Jasminen huone täällä. Jasmine hirveän paljon tykkää. Joo. Tykkää kyllä olla meidän kanssa liikkeellä. Ja... Eikö näin, Jasmine? Jasmine! Joo. Et kun Jasmine on tässä, niin tässä menee tää meidän elämäntapa, tämmönen vaunukulttuuri sukupolvelta toiselle. Vai mitä? Jasmine! Kukku! Eikö näin? Joo, siellä Jasmine hymyilee. Niin, tämmönen tää on tää meidän tilaihme tässä. Tässä on nyt tosiaan tämä meidän asuntovaunu ja sitten veljeni JP:n asuntovaunu tässä. Joo, äiti soittaa. No niin. No hei, nyt täällä on filmiryhmä paikalla ja ne kuvaa. Ja... No tää oli nyt se dokumentti, mistä mä sanoin, kun ne tuli tekemään ja sitten, no sitä kun me joka kesä ollaan niin kuin luonnossa ja liikutaan ja... No ollaanhan nyt oltu vaikka missä. Meille tämä vaunukulttuuri on kyllä on sellainen henkireikä koko tälle meidän sukukunnalle tässä, että kaikki me koetaan niin kuin sellainen, että veri vetää tien päälle, että niin Timpalla kuin JP:llä kuin mulla ja tietysti Jasminella nyt, niin seuraavan sukupolven edustajana, niin meillä kaikilla on tämä, että täytyy päästä liikkeelle ja JP, kulttuurimiehenä, etkö ole samaa mieltä? JP on samaa mieltä ja että semmonen henkireikä tää meille on. Se kysyy sun ammattia, sano ammatti. No ei oo mitään perkelee. No onhan ammatti, sä oot musiikissa. Sanoit musiikissa. Missä musiikissa? No, kitaraa soitat. Opeta nyt perkelee. No niin, hei. Me hakeen kitara. Soita jotain. Soita se uusi biisi. Musiikkialalla. Trupaduuri. No niin, nyt hae kitara. Kyllä se kitara Suuttuu. Niin, ehkä se ei tuo sitä kitaraa. Mä en nyt kannattanut tämmöisessä nyt suuttua. No, se on niitä luovuuden puuskia. Niin, no se menee varmaan ohi kohta. Menee ohi.